Mun nimi on Sirpa Laitinen ja tervetuloa mukaan tähän matkaan vähän tutustumaan Raamattuun ja miettimään vähän uskon asioita. Mä oon koulutukseltani sairaanhoitaja, erikoistunut psykiatriaan ja olen myöskin terapeutti, ratkaisukeskeinen kristillinen terapeutti. Elämässä on ollut kaiken näköistä vaihetta itsellä ja oon itse ollut uskossa 13 vuotta, joka on todella lyhyt aika verrattuna monen katsojankin uskon elämään, mutta omassa elämässäni mä näen selkeän vedenjakajan siinä, kun olen saanut lähteä seuraamaan Jeesusta kirjaimellisesti, vaikka olen aina ollut jollakin tapaa hengellinen ihminen ja mä olen aina ollut jotenkin sillain, mua on vetänyt semmoinen hengellisyys, että Jumala on mua vetänyt kyllä puoleensa jo pitkään ja jotenkin koenkin näin, että Jeesus sanoi, että ette te valinneet minua, vaan minä valitsin teidät, niin koen, että minut on kyllä valittu ja oikeastaan vähän niin kuin, jos ei siinä tilanteessa olisi tullut uskoon, niin ei sitten missään. Että se, mikä omakin tilanne on ollut, että kyllä jos tarpeeksi tulee lunta tupaan, niin ei ole muuta mahdollisuutta kuin katsoa ylöspäin. Ja tämä on ollut ihana siunattu tie ja tällä tiellä kun on ollut, niin on saanut myöskin huomata, että on saanut silloin kasvaa pienemmäksi koko aika. Että on saanut huomata sen, että semmoinen tietäminen ja semmoinen toisten uskon arvioiminen ja kaikki tällainen, se on niin kuin saanut väistyä ja on saanut olla siinä kysyjän paikalla ja välillä itse ihan miettinyt, että onko mä enää edes uskossa. Joskus joku ihminen mulle sanoikin, että en mä tiennyt, että sä oot noin uskossa sen jälkeen, kun hän oli lukenut mun kirjan. Ja mä ajattelin sitten siinä, että onkohan se hyvä vai huono asia, että onko se niin, että onko mä kätkenyt sitä, mikä mussa on? Onko mä ollut liian maailmallinen vai mikä siinä on ollut? Vai olisiko se ollut se, jota mä eniten tietysti toivoisin, että olisi saanut olla se, että se, mä voisin olla kuitenkin niin kuin semmoinen lähimmäinen, joka laittaisi rimaan mahdollisimman alas muillekin. Että mä en ole sellainen superuskovainen, vaan mä voisin olla inhimillinen ja sitten kuitenkin se usko on tosi vahva ja luja siellä, että en mä kuitenkaan haluaisi Jeesusta kieltää ja on rukoillutkin, että varjele mua ikinä sinua kieltämästä, että näin, mutta että se uskon elämä, sehän välillä on erilaista eri vaiheissa ja se on ihan aiheellinen kysymys kysyä välillä, että olenko minä uskossa ja mihin se perustuu tämä mun elämä ja miten mä oon niinku rakentanut sen elämäni. Luetaan tässä Matteuksesta 7. luku ja 24. jae vähän siitä eteenpäin. Tämä on kertomus kahdesta rakentajasta. Sen tähden jokainen, joka kuulee nämä minun sanani ja tekee niiden mukaan, on verrattavissa järkevään miehen, joka rakensi talonsa kalliolle. Tuli sade, virrat tulvivat ja tuulet puhalsivat ja syöksyivät taloa vastaan, mutta se ei sortunut, sillä sen perustus oli laskettu kalliolle. Mutta jokainen, joka kuulee nämä minun sanani, eikä tee niiden mukaan, on verrattavissa tyhmään mieheen, joka rakensi talonsa hiekalle. Tuli sade, virrat tulvivat ja tuulet puhalsivat ja syöksyivät taloa vastaan, ja se sortui, ja sen sortuminen oli perinpohjainen. Nämä on siis Jeesuksen sanoja. Jeesus on se kallio, meidän turva paikkamme, ja Kristus kalliolle, kun me rakennetaan se elämä, niin se kestää. Mutta tässä elämässä tulee niin paljon kaiken näköistä houkutusta matkan varrella ja välillä voi tulla semmoista vähän väsymistäkin ja muuta matkaväsymystä, kun on paljon asioita, että siinä voi käydä niin, että saattaa mennä vähän niin kuin loitommaksi. Ja joku sanoi joskus tosi hienosti mun mielestä sen, että Jumalan kanssa kun elää, niin joko elää siinä lähellä Jumalaa tai sitten tietoisesti elää kauempana, niin hän niin kuin lähtee kauas Jumalasta. Jumala ei ketään laita kauas, vaan hän kutsuu lähelleen. Jeesus sanoi, että minä kolkutan, ja joka avaa, niin hän tulee. Joka sydämensä avaa, niin hän tulee. Hän on tosi lähellä meitä kaikkia, mutta halutaanko me todella, että Jeesus on meidän kanssa joka hetki ja joka paikassa, vai halutaanko me vähän kulkea niitä omia polkuja, ja koetaanko me, että ehkä maailmalla olisi enemmän annettavaa. No suurin osahan meistä varmaan on huomannut sen, että maailmalla ei ole mitään niin semmoista annettavaa, joka veisi voiton tästä Jumalan tuntemisesta, koska
silloin kun oikeasti pääsee tuntemaan Jeesuksen, niin saa todella kokea sitä rakkautta ja sitä, se elämä saa sillä tavalla muuttua. Sen takia mun mielestä on ihan aiheellista myös kysyä, että onko mun elämä muuttunut uskon myötä. No, omalta kohdalta voin sanoa, että se on todella muuttunut, koska Jumala on muuttanut sitä meidän elämää ihan valtavasti, mutta se muutoshan ei tapahtunut yhdessä yössä. Eikä se tapahtunut niin vaan, että se vaan niin kuin yhtäkkiä kaikki vaan muuttui, vaan siinä on itsekin saanut olla mukana prosessissa ja on saanut myöskin välillä kieltää itseään ja saanut tehdä niitä valintoja, että haluanko minä olla Kristuksen palvelija vai haluanko elää elämää niin kuin tätä aikaa varten. Kuitenkin, jos me halutaan elää lähellä Jumalaa, niin hän todella antaa meille kaiken siinä, mitä me tarvitsemme. Hän antaa paljon enemmän kuin mitä me ollaan osattu edes ajatella. Hän sanoo muun muassa näin opetuslasten tulevasta palkasta. Tämä on Markuksen evankeliumissa 10. luku ja 29. jae siitä eteenpäin, että Jeesus sanoi, että totisesti minä sanon teille, ei ole ketään, joka minun tähteni ja evankeliumin tähden on luopunut talostaan, veljestään tai sisaristaan, äidistään, isästään tai lapsistaan tai pelloistaan, mutta ei saisi 100-kertaisesti taloja, veljiä ja sisaria, äitejä ja lapsia ja peltoja nyt tässä ajassa vainojen keskellä ja tulevassa ajassa iankaikkista elämää. Tämä on mielenkiintoista tämä uskon elämä, että tämä ei ole sellaista, että tässä tulee kulta tarjottimella heti kaikki, koska silloinhan se olisi aivan vääränlaisiin asioihin, me kiinnittäisimme sydämemme ja siksi mä haluaisin vielä lukea täältä yhden raamatun kohdan Matteuksen evankeliumista 6. luvusta 19. jakeesta eteenpäin. Älkää kootko itsellenne aarteita maan päälle, missä koi ja ruoste turmelevat ja varkaat murtautuvat sisään ja varastavat. Kootkaa sen sijaan itsellenne aarteita taivaaseen, missä ei koi eikä ruoste turmele, eivätkä varkaat murtaudu sisään ja varasta. Sillä missä on aarteesi, siellä on myös sydämesi. Silmä on ruumiin lamppu. Jos silmäsi on terve, niin koko ruumiisi on valaistu, mutta jos silmäsi on viallinen, niin koko ruumiisi on pimeä. Jos siis se valo, joka on sinussa, on pimeyttä, kuinka suuri onkaan pimeys? Ei kukaan voi palvella kahta Herraa, sillä hän joko vihaa toista ja rakastaa toista, tai on uskollinen toiselle ja halveksii toista. Ette voi palvella sekä Jumalaa että mammonaa. Eli se, miten me priorisoidaan meidän elämässä, nämä talentit, ihan talousasiat, mutta se voi olla jotain muutakin, joka on meille tärkeämpää kuin Jumala, voi tulla esteeksi siihen läheiseen suhteeseen. Ja Jeesus sanoi, että ei voida palvella sekä Jumalaa että mammonaa. Tai se mammonan tilalle voi laittaa vaikka jonkun muunkin, vaikka urheilu, ihan semmoisen niin kuin jonkun riippuvuuden, joka hallitsee enemmän kuin se suhde Jeesukseen. Näkyykö usko elämässäni? Onko elämäni muuttunut? Ei hyvä puu tee huonoja hedelmiä, eikä huono puu tee hyviä hedelmiä. Eli hedelmistään puu tunnetaan, joten meillä on tosi hyvä ja ihana saada lukea Raamattua ja pysyä lähellä Jumalaa, niin Pyhä Henki saa tehdä meissä sitä työtä, että me voidaan tuottaa sitä hedelmää, joka pysyy ja joka kantaa sinne iankaikkiseen valtakuntaan. Me tiedämme, mitä on hengen hedelmät, kärsivällisyys ja hyvyys ja pitkämielisyys ja kaikki nämä hyvät asiat. Ne sais alkaa enemmän näkyä meidän elämässä, kun me jatketaan tätä uskon tietä ja rukoillaan sitä, että saadaan kantaa sitä hedelmää sinne iankaikkiseen ja saadaan voimaa vielä kulkea tässä ajassa ja jotenkin niin kuin siellä olisi se katse siellä voittopalkinnossa, että tässä ajassa saamme moninkertaisesti, mutta saadaan sitten vielä siellä perillä, niin me saadaan oikeasti nähdä kaikki aukia meidän eteemme. Ole siunattu Jeesuksen nimessä.